Terve. Terve. Täällä on aika pimiä. Olo. Päivä. Miksi sä nukut niin kauan? Koska mä oon laiska. Daisilla oli ensimmäistä kertaa elämässä nyt 2 yövuoro. Se ei ole sellaista koskaan tehnyt. Oliks vaikea? No ei oikeastaan. Tulis koska sellaista oloa, että no niin, nyt pitäis mennä nukkumaan. Ei nyt niin hirveesti. Oli muutamat hetket. Rupes se väsymys hiukan iskemään, koska oli niin tylsää. Kaikki nukkuivat. Niin. Mut ei. Mä ajattelen, että se on paljon pahempaa, kun se oikeassa oli. Tiedätkö mikä meillä on? Kato. Mä oon Tesla mies. Sä oot Tesla mimmi. Daisy kävi Evalin kanssa kirpputorille ja sitten ne lähetti kuvat mulle niistä. Ne on pakko saada. Ha? Se olisi voinut olla vähän isompi. Ne on ihan koneenpestä, niin se on kiva. No onko olemassa kahvikuppi, mikä ei ole koneen pestävä? Oh. On. Mitäs? Meneekö se rikki? Ei, mutta toi väri ja toi kuva tulee sit pois. Täällä on vieläkin vähän pimiä, mä avaan sitä. Haluatko sä tietää jotain? Ei, Marko! Älä ole semmonen vampyyri. Me tarvitaan valo. Tule ulos. On. Lopeta mun... Haluatko mä näytän sulle jotain? Minä. Mä näytän sulle jotain. Miten tää on niinku mahdollista tai mitä tapahtui? Tänään on perjantai. Niin kuin sä näet, sit mä oon kotona. Eilen illalla myöhään pääsin, mutta maanantai-aamusta tähän hetkeen meidän kanavalla on noin 10 000 katselukertaa. Ja hetkellä sit 520 tilaajaa. Tää ei tuntu niinku jotenkin oikealta. Mistä ne numerot nyt ilmestyi? Viimeiset videot, niiden katselukerrat vaan nousee. Video, mitä on postattu 1 päivä 21 tuntia sitten. 2400 katselukertaa. Aika hullu. Video, mikä on postattu 8 päivää sitten. 6800 katselukertaa. Aika kivat numerot. Mamseli, älä oo sellainen vampyyri. Voisitko sä nyt sen ottaa pois mun naamasta? Kattokaa nyt sitä olentoa. Eikö se oo söpö? Noniin. Säkin pääset sängystä pois. Kyllä. Nyt meillä on iso tehtävä. Tänään on perjantai. Viikon päästä perjantaina me ollaan... Mikä se paikkakunnan nimi oli? Härmää. Kun sitten on Power Truck Show. Mä oon vuosia halunnut mennä sinne. Aina on ollut se, että ei ole aika tai sit kun on aika, sitten ei ole rahaa. Eikö se aina kaikessa niin? Molempia samaan aikaan joo. Ja tänä vuonna meillä on kaikki liput ostettu ja kaikki tehty. Ja meillä on varattu sinne niin sanotusti karavan paikka. Eikö se ole niinku karavan joku? Joo. Niin kun siellä on semmonen väliaikainen karavan alue tai mitä sinne tehdään, kun se kestää 2 päivää, meidän pitäisi niinku 1 yö olla jossain. Ja me nukutaan toki Teslassa. Mutta se Tesla paittia on hyvä, mutta niin, mun selkä ei ole niin hyvä. Ei sullekaan niin hyvin mennyt se nukkuminen. Mä en edes tiedä, ei se niinku ihan sit man patjasta kiinni oo, mut koko se tila on vähän semmonen. No ei se nyt mitään täydellistä ole, mutta kuitenkin se on niin no se joo, karavan alue nyt maksaa jotain, mutta muuten niinku tää on ilmaista nukkumista täällä. Mutta se Teslan paittia on, mikä se oli, 8 sentti paksu.
Ja sieltä tuntuisit läpi kaikki se takapenkin jutut ja kaikki. Ja nyt me mennään Jyskin etsimään, jos me sais erillisen patjan. Mikä se oli? 4,5 senttiä. Niin. Ideana vaan se, että me ostetaan 1,40 m leveä pattia. Sitten laitetaan se Teslan patja sinne päälle, leikataan ylimääräiset osat pois. Eikö se outo? Niin. Mutta meillä olisi Teslan patjan alla vielä vähän pehmustetta. Ehkä sitten vähän parempi nukkua. Vanhukset. Vanhukset. Mutta jotain pitää keksiä, koska niinku hyvät Teslan patjat maksaa 500-600 €. Mikä se yksi oli, mikä oli niinku, mitä ne mainostaa, että nukkut niinku hotellissa, se oli vähällä tonni. Joo. Mut se oudo, että se patja oli joku 20 senttiä paksu, aika vähän jää niinku tilaa tänne. Onko näin paksu? On. Se on hirmu paksu. Mut nyt me yritetään niinku mahdollisimman halvalla keksiä, miten tämä nukkuminen olisi ehkä vähän parempi. Siedettävämpi. Koska nyt kun me oltiin viimeksi, tämä meidän ensimmäinen video, missä me oltiin tässä kanavalla ensimmäinen video, kun me oltiin siellä Hangossa. Tää oli aika vaikea oli aamulla saada niinku selkä suoraksi ja pysty sieltä, että jotain on pakko keksiä. Mut nyt mennään Jyskiin. Tullessa takas aamuun pätkää. Tää, mitä meidän tässä kanavalla on niinku tapahtunut, on ihan sairasta ja uskomatonta. Ja sen vaan sun takia. Kiitos. Isot kiitokset. Tää miten niinku, niin. Nyt hetkellä oli joku 520 tilaajaa. Ja se kaikki on niinku tapahtunut nyt sit viimeisen 4-5 päivän aikana. Se tuntuu jotenkin outoa. Video, mikä on ollut nyt 8 minuutin päästä, se on ollut 48 tuntia siellä ja siellä on 2500 katselukertaa. Tää on aika mahtava. Tää ei tuntunut jotenkin oikealta. Ja vielä mietin, että mä olin niinku oikeesti aika huolissa siitä, että niinku suomenkielinen kanava. Ja jos ei tiedä, sit tää uusi kanava, tää niinku idea, se oli niinku oli mietitty, että ehkä pitäisi aloittaa uudestaan, mutta se, että suomenkielinen tarina, tää oli oikeesti sun idea. Koska no ollaan me nyt tehty niitä videoita sinne toiselle kanavalle ja kaikkea muuta, mutta tää kanava on niin kuollut kuin kuollut. Mä jos tänään katselen, niinku, että se on joku puoli vuotta vanha video, mitä on katsottu, mitä se oli joku 30-40 kertaa. Et se, että meistä tuli tää joku musiikki-artistikanava, tää tuhos tän ihan kokonaan. YouTube ei suosittele eikä näytä meitä videoita mihinkään. Ja sit totta kai oli vähän niinku vaikeampi tehdä niitä englanniksi. Jos sä käyt katsomassa meitä niitä vanhaa kanavaa, kyllä me nyt englantia puhutaan, mutta sulla pitää kuitenkin hirveän paljon miettiä aina niitä sanoja ja kaikkea, että sä pystyy olemaan niin sinä itse tai luonnollinen. Se on. Joo. Niin. Se on se kielen muuri kuitenkin siellä on ehkä vähän isompi. Niin. Ja se miten kiva on niin lukea teidän kommentteja, että niitä on nyt aika paljon tullut ja se mikä oli ehkä yllättävin oli, kun joku teistä laittoi kommentti kysyä, että mistä on mun aksentti. Olis luullut, että jokainen ymmärtää heti, mistä me ollaan tultu. Mut niinku, ihan lyhyesti sitten, että joo, me ollaan molemmat niinku, syntynyt Virossa. Ei enää kovin monta vuotta, kuin puolet elämästä täällä oltu. Kaikki alkoi siitä, että mä tulin 9 kesäksi töihin tänne. Se hyvin mennyt. Niin. Niin kuin te minusta sit tiedätte, mä oon sit toki rekkakuski. Ollut mulla 10 eri ammattia ja kaikki yritetty ja kokeiltu. Viimeinen ennen rekkatarina oli, mä ajoin taksi täällä Turussa monta vuotta ja rekkatarina alkoi siitä, kun tuli meidän kuuluisa korona. Ja ei ollut enää ajoja, ei ollut mitään ja sitten työkkari tarjosi, että sais ajettu rekkakortin ja sieltä se lähti. Haluatko sä kertoa omasta ammatista jotain? Et sun tarvii sanoa missä sä oot töissä, mutta... No, lähihoitaja olen ollut nyt, 5 vuotta. Työskentelen sairaalan osastolla. Pääasiassa sitten vanhusten kanssa, ikäihmisten kanssa. Anteeksi. Ja
Eipäs täällä paljon muuta ole. 3 vuorotyötä ja... Niin, nyt on yövuorotkin. Niin. No miltäs ne yövuorot tuntuu? Et sä elämässä ollut? Olen mä kerran opiskeluaikana. Aa. Sit se oli kyllä ihan hirveä, kun mä olin palvelutalossa ja sit kaikki siellä ihmiset ja asiakkaat ja kaikki nukkui ja... Mut nyt kun sä olit niinku yöllä, monta teitä on sit niinku sama aikaa? Onko sulla kuitenkin niinku ihmisiä, kenen kanssa jutella tai? Meillä on 3 tällä hetkellä, mut pian ollaan vaan 2. Jaa. Mut on siellä kyllä siinä mielessä. Kyllä me ollaan koko ajan yhdessä jo. Niin, kyllä mä vähän pelkäsin sitä, että miten se valvominen tulee sujumaan, että pystyykö mä siihen, kun mä en ole kovin ihminen, kuka sit valvoisi öisiä. Niin. Marko on ehkä semmonen, kuka valvoo. Niin. Mä en oo missään nimessä niinku aamuihminen. Et sama niinku mun työssäkin on aika hyvä se, että täällä ei ketään kovin paljon kiinnosta milloin sä aloittaa tai mitään. Et mulla olisi aika vaikea, jos pitäisi vaikka nyt aamu 6 aina aloittaa tai mä aloitan sit kun aloitan ja mä vetän illat pitkäksi, että aika usein mä lopetan vasta 12-1 yöllä tai sellaista. Sieltä sit toki kun otat sen lakisääteisen tauon päällä, sit toki sä aloitatkin jossain 90 paikkeilla tai niin. Mutta onneksi täällä firmassa ei oo niinku mitään väliä, kun päivän kuormut on viety, sit ei ketään kiinnosta milloin sä aloitat, milloin sä lopetat. Et tää on niinku tosi kiva ollut. Mut joo, me ollaan menossa Overtruck Showlle. Sieltä tulee varmaan, mä luulen, että parikin kiva video ja ihan ensimmäistä kertaa mennään. On sinne nyt ihan hirvittävä matka ja kaikkea ja se, niin hyvin se meni ja mulla on just vapaa viikko. Toki se sunnuntai paluu on sellainen, että sunnuntaina pitäisi ajaa takas koko se. No ei se nyt niin, aamulla jos lähdetään, sieltä on joku 5 tuntia ajomatka. Mut maanantai pitäisi jo mulla mennä töihin. Onko sulla maanantai aamuvuoro? Aamu, niin. Mut se on nyt vähän auki vielä, mitäs me niinku tehdään, että kun se alkaa perjantai kello 10, eikö se ollut? Niin. Mm-hmm. Pitäisikö meillä lähteä niinku torstai illalla ja joku matka, nukkuu autossa, jatkaa aamulla? No kai se olisi ihan järkevää, ettei niinku... Muuten me pitäisi niinku perjantai, mitä nyt, 4-5 aika lähdetään täältä. Ei kiitos. Niin, tää tuntuu niinku jotenkin. Aamuvuoro aikana kuitenkin tarvii aina 5 herätä, et en mä haluais vapaana päivänä herätä Niin, aikaisin. et jos me mentäis torstai illalla, ajatais vaikka joku 3 tuntia vaikka, sit nukutaan ja aamulla jatketaan. Sitä on vähän järkevämpi. Joo. Jos me nyt Ja muutenkin kun mä en oo kuule ihminen, kuka haluais autossa istua monta tuntia. Niin. Semmoset pitkät matkat ei oo kovin mun juttu. Juu, ei silloin se on ihan ok, jos pidetään semmosia taukoja ja saa niinku... Jos me pidetään koko ajan taukoja, me kestää 8 tuntia ajaa sinne. Niin. Kato miten erilaiset ihmiset me ollaan. Ja sit mä ajan työkseni, niin mä vetän niinku 4,5 tuntia putken, sit pidetään se pikku tauko ja jatketaan 4,5 tuntia. Tuntikin tuntui liian pitkältä. Niin. Susta ei rekkakuski koska saa. Ei, onneksi. Mut sellaiset on suunnitelmat. Nyt mulla oli vähän lyhkäisempi työviikko. Mä tulin jo torstai takas. Ja nyt olisi 10 vapaa päivä. On se ihan kiva. Kiva. Mulla on mitä? 9 päivän putki periaatteessa. Just sama aika. Jos mä mietin nyt sitä, että tänään on mun niin sanotusti vapaa-päivä, mutta mä tulin oikeastaan aamulla kotiin. Mut oikeastaan se ei oo vapaa-päivä. Tää on semmonen 9 päivän putki tulee nyt ihan torstaijasta. Et niin kuin te olette nyt 2 videosta nähnyt, että mulla on tää oma oikea työ. Mä oon tässä Suomessa sit välillä vapaa-viikoilla on niitä Ruotsin reissuja. Niitä ei oo usein. Viimeksi mä kävin vissiin, onko tästä nyt pari kuukautta. Jotain meni vähän väärin, mä en tiedä. Kamera itse päätti lopettaa kuvaamisen. Et, niin kuin mä oon juttelemassa tästä, että mulla ei oo niinku 2 työpaikkaa, mulla on niin sanotusti 1,5 työpaikkaa. Mut on se niinku kiva rahallisesti. Mut se mikä on niinku vaikea puoli on se, että jos mä oon niinku omassa työssä tämän viikon ja sit tulee se Ruotsin reissu ja sit totta kai sen jälkeen on heti se oma työviikko. Se tarkoittaa, että jokainen Ruotsin reissu on suurin piirtein mulle sit 3 viikkoa
putken melkein töitä. Et on tää aika väsyttävä homma. Nyt on sit 10 vapaa-päivä. Eikö se ole kiva? No joo, mut sä et ikinä tiedä mitä tehdään niillä vapaa-päivillä. Se on sairasta. Mä olen aina ollut sellainen työnarkomaani. Vaikka sä oot väsynyt ja teet liian paljon töitä, mut sit kun tulee se vapaat päivät. Ensimmäisen pari päivää on ihan mukava ja kiva. Mut sit mietit, että okei, mitäs nyt? Tulee jotenkin tylsä, ei osaa olla. Sitten kun tullaan Raisioon, niin kuin johonkin kaupassa käymään tai jotain, siis meidän aika usein on, että täällä on Ikea vieressä, että Ikea Hotarilla pitäisi käydä. Ja minulla oli jo idea, että nyt me ollaan täällä, että meidän pitäisi käydä ostaa Hotaria. Taisin näkee Bildeman kyltin, siellä olisi munkkikahvit. Nyt se alkaa tässä taistelemaan, että nyt ei saaka Hotaria. Jos nyt pitää valita, Bildeman munkkikahvi tai Ikean Hotari ja jätski, kumman sä valitset? Totta kai Bilderman. Mistä hetkestä, kun aina meillä ollaan käynyt Ikeassa? En mä tiedä, onko se vaan niinku mun juttu, mutta mun vähän on semmonen olo, että toi Hotari ei ole enää sama, mikä se oli joskus. En mä tiedä, onko se mitään, en tiedä. Mut tänään meidän yhteinen päätös, minkä teki Taisi. Niin. Yhteinen päätös, millä sä teit. Joo. Tänään me mennään sit Bildeman. Kyllä. Me mennään kauppaan ostamaan pattia sen takia, että mä vois leikata sen palaiseksi. Ne. Kuulostaa aika oudolle. Ne. Noniin. Nyt me ollaan sit tässä. Tää oli alun perin idea. Tää on 160 leveä, 200 pitkä. Teslan pattia on joku 100... Mitä Teslan pattia oli? 130 vai? 130. Niin, sieltä jäisi vähän yli, sais leikattua. Se on 140. Joo, niin. Täällä on 140 merkattu, mutta Tää on paitiassa on 60. Mutta tää on vaan niinku 7 € intero. Otetaan tää. Ha? Taisi. 70. Miten mä inta näytän? Näin. Otetaan tää. Ha? Tää on melkein sama, mikä meillä on senkyn päällä itellä. Eikö se oo? 4,5 senttiä. Mutta onko tää sit 6 senttiä paksu? Tää on 6 senttiä. Mä en tiedä mikä se hinta on. Niin, se on just se hauska tarina. Metri 40. Tää on varmaan toi 120. Joo, 63 se €. on toi. Se on 120 €. Tai Niin, onks nyt tää parempi tai toinen? Tää on vähän paksumpi. Marko, tää ja tää on sama. Tää ja tää on sama. Joo. Niin. Ei. Tää ja tää on sama. Aha, ota sit tää. Otetaan tää. Ei, No niin, täällä on niitä koko ajan niin väärissä paikoissa. No niinpä, toi on tämä ja toi on tämä. Ne on vähän mennyt twistiin. ja tää on nyt sit metri 40 ja se olisi 6 senttiä 6 paksu. senttiä, se on paksumpi ja se on halvempi. 7 € halvempi ja vähän paksumpi. Niin. Onks tää sit järkevämpi? Ero on se, että yksi on Velpur, toinen on Trim Zone. Onks niissä mitä ero? No mä en niinku usko, kun emme nyt joka päiväisin päällä nuku. Otetaan tämmönen. Halvempi ja enemmän paksuutta. Onko se ihan varma, että se on nyt se, eikö se oo? 140. Velpur, valkoinen ninnu. Kerta 200. Oikein hinta on 139. Hyy. Odota, mun pitää vielä katsoa. On se. Kui se on niin niinku hassu. Ei oo. Kato, ryö. Tän kello. No joo. Aha. 110. Okei, toi menee. Toi meni. Tämmönen rullaa. Kato, joku mamseli täällä päällä. Onks teillä noin, että teillä on
joku perheenjäsen, joka sanoo, että hän haluaisi sitä ja tota, mutta hän ei tiedä miksi. Jyskin kassajonossa hän näki jotain roinaa. Hän haluaisi hirveästi. Mitä sä teet sillä? En mä tiedä. Mitä? Ei se nyt oikeesti tällä tavalla mä haluan ostaa vähän uutta kotiin, Niin. mutta mä en raski. Eikö meillä oli auto jossain? Tuolla. Me tästä se luukku. Eikö me nyt mennä sinne Ikea Hotarille? Ei. Voi perskule. Eikö tää hieno kuvakulma? Näetkö te meidän kaikki 7 leuka? Ja mulla on mitään. Kato vaan. Siellä on pilvistä. Kohta tulee vettä ja muuta paskaa. Ja sit mä ihan unohdin, meillä on yksi pieni tehtävä vielä, kun me pitäisi saada uusi hiustenleikkukone. Tiedätkö mä just mietisin eilen, kun mä olin kotiin ajamassa, että mä niinku haluan tästä tehdä pienen videopätkän. Milloin mä viimeksi on käynyt parturissa? Tästä on aika monta vuotta. No, sitä aikaa. Meillä on aina ollut... Mä oon se parturi. Niin, sä oot se parturi. Kun mun kanssa on helppo, että mitä vähemmän niitä on, sitä parempi. Ja me ollaan nyt niinku vuosia leikattu aina kotona. Mut nyt meidän kone hajos. Yes. Ja sekin oli meillä aika... eläkkeelle. Se meni eläkkeelle. Sä heitit roskiseen. Se on aina eläkepaikkaa. Muista, kun sä menet eläkkeelle ja sit kiipä roskiin. Suomessa kuitenkin eläke on niin pieni, ettei hiukan muuta tehtävä. Kiipä sinne roskiin. Me ostettiin yksi ylimääräinen roina ja sitten me palautettiin se ja sitä ihmeen kautta me saatiin Powerin 70 lahjakortti. Jos sillä sais nyt hiusleikkukone, olisi aika hieno, eiks niin? Tää oli se Evalin unelma. Tää on aika hieno, tässä on valot ja kaikki. Ja tää on kuule 70. Semmonen kiva joku pöytä ja semmonen meikkipöytä. Mut hetkellä niin kuin hänen huoneessa ei olisi mitä paikka sille. Ei. Tää pieni, onks tää paha? Mä en jotenkin niin pieni. Huh! Kato, mut se olisi just se sais. Uua. Kato, mamseli. Tää oli hieno. Mitäs tää on? Miks täällä on sellainen kosketuspaine? Koska Tilinellä. on Bluetooth-kaiutin. Mistä sä sen luet? Se on joku... Ei sitä tarvitse edes lukea, sä katot sitä, sä tiedät, että se on kaiutin. Kiva materiaali. Niin, jes. Mikäs tää on? Nukkaharja. Noniin. Jätetään meidän koiran karvat tänne. Älä tee. Se on testikappale. Siellä on jo aika monet karvat. Kato! Kuule! Tää iso. Se mitä siellä oli just 70. Ei, toi on se sama se 34. 90. Se pieni. Se on se pienempi. Jaa. Se on 70. On se sama, joo. Okei. Mä tarvin sitä. Sillä ajatellen jotain muuta. No niin, mikä ihme firma tää on? Ei oo elämässäkään kuullut. Point. Miksi ne kaikki on niin kalliita? Ja tää on joku... Sä näytät, mistä sä voit ajaa. Kato, sä voit hiuksia ja sä voit vartaa ja täällä sä voit jotain muutakin ajaa. Noniin, sillä saa persenkarvakki pois. Point. Kotiparturi. Niin sitä pointtia. Ei osteta pointtia. Joku on kuule jotain jo. No pitää testata kuulee. Häpykarvat selvi. En tiedä mihin se on työntänyt sen. Okei, nää ei oo nää. Tää on ehkä niinku ainut. Se on 70 Panasonic. On se aika pieni. 0,5. No mitä sä teet 0,5? Se pitäisi olla niinku pienempi. Tämä mikä on yllättävää, että mitä ei edes ole koskaan niinku ajatellut, on se, että tietyissä koneessa et sä edes saa niinku ihan 0,0.
No täällä on se muovi. Täällä ei saa... Ota, Ai, kuva ton meni. muovin sä saat pois. No sit se, ei se sit oo enää 0,5. En mä tiedä, kun Se on sen tän kans. muovilla se näyttää Sen 1. kans 0,5. Jos sä saat sen... Kato kun pieni se on. Kato niin kuin kapea se on. Kuule. Tää ei sopii. Tää on tosi kapea kyllä. Meillä on aina ollut leveämpi. Menee 2 kertaa enemmän aikaa. Mitäs tää? Vanha meillä oli myös... Tässä on joku... Vanha oli myös Philipsi. Ja tää ei oo kuin 3... me saatais sillä samalla rahalla toi peili myös. Tää olis kyllä täydellistä. Eeva saa peilin ja... Mikä tossa on nyt? Tää on partatrimmeri. Tää ei ooka hiuksilla. Niin, joka. Tuu edestä pois. me emme ehkä tommosta sitten kuitenkaan ostaa. Noniin. Tää on monitoimi. Sillä voi taas ajaa Sillä persen voit karvatkin. mennä vaikka mihin. Brown. Onko ne kaikki nykyään niin pienet vai? Tai sit niin kapeet? Kato, tääkin on aika kapea. Eikö se on melkein sama kuin meidän vanha oli? Ja kyllä mun mielestä meillä oli hiukan niin kuin leveämpi. Onko meillä jotenkin tämmönen? Kato. On siinä kyllä ero. On siinä ero, joo. On. Mitä me niinku pointtiakaan? Tai se olisi halunnut alkaa testaamaan sitä konetta täällä. Vedetään tommosella. Se repii ne pois. Se ei Oo. Tää olisi kitutusta. Puolen vuoden päästä mulla olisi hiukset polvinsa. Kokeile heti. Emme nyt kokeile mitään. Mut niinku oikeesti meillä ei oo niin väliä. Jos me ostetaan sille lahjakortille, me saadaan se melkein niinku ihan oikeesti ilmaitteeksi. Niin. Ja meillä on ollut 30 koneita, mikä on kestänyt vuosia. Niin et otetaan nyt joku. Otetaan meillä on pakko ostaa sellainen, mikä maksaa 35 maksimissa. Sitten me saadaan Eevalle tää peili myös. Hän oli iloinen, kuulee. Hän olisi ihan varmasti iloinen, mutta... Mut, älä nyt. Hän on niin pitkä halunnut sitä peiliä. Otetaan nyt joku... Hänellä on semmonen aika iso peili, semmonen koko valotava. Mut siellä ei oo peili valoja, sen siellä ei kotona. oo valoja, se on se Meillä tärkeä. on kuule aika isot valot kyllä siellä. Ei. Meillä pitää ostaa semmonen halpa hiusleikku Tämä on aika juttu. pieni kuule. Toi Tää hieno. peili. Ei se oo. peili on pieni. Mennään nyt katsomaan uudestaan sitä peiliä. Tää on hieno peili. Kattokaa nyt sitä. Ja kato millainen komea mies siellä peilissä on. Ja se tätikin siellä. Vaan sen takia tää peili pitäisi jo hommata. Tää on kiva peili. Ei, mä en tykkää sit peilistä. Miksi? Onko se nyt tylsää? Se on kiva. Ei, tää on kivempaa. Tää on 2 kertaa kalliimpaa. Niin, ja hän oli jo pakko sitä saada hetikään. 2 kertaa kalliimpaa ja hänellä ei ole mitään paikka mihin sitä saisi edes. Vielä. Odota. No me ei osta peiliä, me pitäisi ostaa sen takia uusi kaappikin. Kyllä. Ei. Joo. Hän kasvaa, mä haluan kuitenkin hänelle uuden kaapin. Kun me nyt löydetään, niinku, mietin nyt sitä, okei se toinen on pieni, mutta niin, me ei maksaa tästä mitään, meillä on lahjakortti. Mieti sitä puolta. Kyllä näin sun hiukset voi ihan kasvaakin metrin pituisen. Mieti kun paljon enemmän mun mennä shampoota ja... Niin ei. Ei. Niin. Kato tommosta vielä. Toimiks sä? Ei. Paristot loppu. Eikä, tää maksaa enemmän. Tää maksaa enemmän, niin. Tää on kuitenkin semmonen Hollywood-meininki. Tää hieno. Odota. Sitten täällä kokonainen meikkilaukku, tääkin on kalliimpaa sitten. Ja sinne saa kaikki roinatkin sisään. Hän oli jo meikkiä. Ne laittat kaikki pensselit ja venkselit. Kui hieno. Olispa mulla sellainen. Hän ei oo mitään tekemistä omalle kanssa. Tiesiks te, mä huomasin yksi päivä yhden jutun. Kaikki rekkaveturit niinku kehittyy pikkuhiljaa. Ja mulla on toi pesukoneen näköinen Mersu. Ja tiedätkö, että siellä ei ole sisällä yhtä ainuttakaan peiliä. Aina on ollut niinku kuskille peili, jos haluat vaikka nyt harjata hiukset tai ajaa parta. Ja tässä autossa ei ole enää olemassa peili. Niin. Et jos mä nyt kuvaan niinku työn aikana ja mulla joku räkä valuu täältä, sit mulla ei ole vaan peili, en mä tiedä tästä. Laittakaa se kommenttia, kuule pyyhki se räkä. Et sä päätit kuitenkin kuunnella mua. Älä tottu siihen. Ymmärrän miten iloinen hän on. Eti nyt meille halpa kone. Älä totu siihen, että mä saan Et sä voi sitä ottaa. Kui? Tää oli se partajuttu. Aa. Sä nyt katsoit väärin.
Se ei ollut se oikea ota. Meillä oli joku muu. Nää tää. Tää Philipsi. Se vaikka 3-4. Ota. Tää on toi. Odota nyt pikku hetki. Älä nyt. Onko sun kiire johonkin? Sä meet vasta huomenna töihin. Odota. Onko se Point oikeesti niin paha firma? En tiedä. Se on Point. Se on Point. Sun jutussa on joku pointti. No, tää jää. Eiks niin? Tää on 34,90. Ne on. Kuitenkaan, että Eva ei tarvi sitä vielä. Ah? Mä ei tarvi sitä vielä. Ja mä en tarvii kalliimpaa konetta. Nyt me saatan molemmat lahjakortilla. Ota tää Philipsi. Fine. Mä en tiedä, katokse Eivali koskaan meidän videoita. Ei varmanakaan. Mut sä sait sen peilin vaan mun takia. En mä kans kattoo sitä. En mä katokaan. En mä katokaan. Näin. Kuka haluaa katsoa itteensä? Niin. Mulla on jotenkin aina outo, kun kuvat tai teet jotain, se oma ääni tuntuu aika vieralta, oudolta. Ja täällä on nyt 1 miljoona ihmistä jonossa. Mitäs sä meinaat niinku tehdä? Et sulla on peili ja sulla on hiuskone. Tuleeko susta kalliu? Huomasin jotain. Parta, hiukset ja pikku lipsu. Onpas outo merkki. Ja lahjakortti toimisi. Mitä tarkoittaa, että me saa Over osti meille peilin ja hiuskoneen. Häh? Eikö se ole niin? Niin, mennäänkö nyt Ikea? Ei. Belgama. Tää on hyvä. Ei ole. Jos sulla on niinku vähänkin uudempi tai hienompi auto, sit sä yrität aina, että parkki semmosen paikkaan, että ei olisi ketä vieressä, koska on hirmu pelko, että joku vetää sen oven kanssa. Ja me oli just etsimässä tässä Piltemaa, ei ikään vaan Piltemaa parkkipaikalla niinku paikka, missä ei olisi. Ja siellä tuli yksi vähän hauska näköinen ihminen, vaan sanoisin, että sen viereen me voi laittaa, koska se vetää sen oven kanssa meidän Tesla ja sitten sanoo, äiti kato, äiti kato. Se olisi varmaan tehnyt sen. Mutta tiedätkö sen vitsin, että pikku sanotaan sit Jukka-Pekka. Jukka-Pekka, minun suomenkielinen kanava nyt on Jukka-Pekka. Jukka-Pekka ajaa polkupyörällä, tiedätkö sitä? Niin. Äiti kato! Näyttää, että se osaa ajaa polkupyörällä. Sitten se tulee seuraavan kierroksen sieltä. Äiti kato ilman käsiä! Kato äiti, kato äiti, kato! Ja sit se käy jossain pyörimässä tuu takas. Äiti, ilman ampaita! Äiti, ilman ampaita! Tiesitkö sä sen? Joo, on kuullut. Kun tää kaveri oli sellainen, se olisi tehnyt sen just. Kato äiti, kato mitä mä osaan, kato! Tesla ovi olisi ollut puoliksi sininen. Häh? Mennäänkö nyt kahvipullalle? Joo. 1 eurolla sais kahvi ja pulla. Katsotaan. Ei, nää se on kyltti. Mä haluan ehkä eri pullaa. Ei sä saat sen pullaa. Mä haluan eri pullaa. Lopeta. Nyt mä ihan varmasti haluan eri pullaa. Nää, siellä on kahvi ja pulla. 1 euro. Näetkö sä? Kato äiti. Kato äiti. Kato äiti. Kato. Täällä on musiikki. Pulla, kahvi ja hotari. Sisällä oli niin kova musiikki, ettei pystynyt kuvaamaan. Tiedätkö mikä on vaikeaa? Se kun mä tässä kuvasin vaikka sitä Ruotsin reissukin. Pää on vähän sekaisin, koska me ollaan sinne toisella kanavalla tehty niin paljon videoita. Ja sit usein haluaisi niinku puhua jostain vanhasta jutusta niinku sillä tyylillä, niinku, että katsojat tietää. Mut sit tulee mieleen, että ajaa, ei ne tässä kanavalla tiedä mitään. Niinku, kun ei oo
kaikkia Ei se tarvi tietää. Ei, mutta siitä me ollaan aikaisemminkin puhuttu, että miten... sitä me ollaan aikaisemmin puhuttu, että miten niinku yrität kaikin puolin, että me ollaan niinku aitoja ja saat aika outo. Mutta mikä niinku YouTubessa jää aina pois on se, että vaikka niinku autossakin, kun jos autossa kuvaat, sit pitää olla hiljaisuus. Kun me aina muuten ajataan, niinku, että musiikki on päällä ja kaikkea muuta. Mutta niin YouTube on sellainen outo kuin ne on, että jokainen musiikki on heti joku copyrighti. Raitti. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Sulla pitää alkaa tekemään itse musiikki. Sitten se voitaisiin olla koko ajan taustalla, se on niinku mainos. Ja kukaan ei voi sanoa, että copyrighti. Mennä suihkuun. Mennä sinne! Mennä sinne suihkuun! No? Karvanaama. Oi, hius kiinni, tuo oli kivulias. Älä ohjaa. Tää auto menee itse tästä. Niin, kun merkki katot, sit nyt pitäisi jo päästä ratista irti, että kohta me ollaan siellä puskassa. Niin, älä ohjaa. Sitten menet sinne sisään huutamaan, mitä ihmettä? Voiko joku auttaa mun Tesla sieltä puskasta pois? Tää on niin typerän tiukka tää käännös. Vähän parempi saisi olla. Suihkupäivä. Miten se välillä repii sitä? Mä en näe mitään. Mun mieli sä oot tässä koneessa sisällä. Ja sun pitäisi jotenkin niinku luottaa, että tää typeryys niinku vetää meidät suorassa ja ne harjat ei vetää sun katto auki. Häh? Häh? Nee. Mieti kun se painoi nyt alas. Ja meillä on lasikatto. Tulee naama pestoksi. No, ötökkät saa kyytiin. Ötökkät. Oho. Onko te kuullut, että tunnelin päässä on aina valo? Vaikka se ei ole tunneli, mutta on se nyt valo. Ja taivaassa on kyllä sellainen kohta, alkaa tulla vettä. Mut hyvä, että tuli se pestu. Eikö se oo? Ötökkä varmaan vieläkin siellä. On. Tää pesu ei oo kovin hyvä. Me jäätiin kiinni. Ei yksikään niistä oo. Ei ne konepesu tuo. Käsipesu pitäisi olla, mutta ne on taas niin typerän kalliita, että... Haluuks mä imuroita myös? Mä en jaksa. Häh? Mä en jaksa. Sopiko, että sä imuroita mä nostan jalat? En viitti sit ollenkaan imuroita. Sä oot laiskava. Kyllä. Miten nukkui puolet päivästä ja... Jaha. Päivästä. 5 tuntia. Mut sä käyt hakemassa rättiin. Ota nyt enemmän niitä. Sitä saa ottaa vain 1 per asiakas. No meitä on 2 asiakasta. Ei, meillä on vain 1 asiakas. Sä saat vain 1. Ota molemman puolesta 1. Ei, sä saat 1 rätin. On tää nyt parempi kuin ennen. Kato. Mamseli. Mä luulen, että sä ajat pois. En mä nyt sua jättäis tänne. Posklos, me tehtiin teille mainosta. Miten olisi pari kuukautta ilmaista pesu. Niin. Niin. Ei yhtään paha. Niin. Ainoa ongelma on se, että... Ainoa ongelma on se, että ihmiset tuijottaa meidät. Miksi ne tuijottaa? Ne haluaa. Kameran takia ehkä. Varmaan. Ainoa ongelma on se, että ei oo Posklossissa nyt mitään hätää, mutta just se, että ne automaattipesujutut ei nyt kovin paljon pese. Täälläkin oli kaikki ötökkät vielä peileissä kiinni. Mutta on se nyt parempi kuin ennen. Eiks ne? On se parempi. Nyt sit ruokakauppa. Joo. Mut jos sä oot tänne saakka vielä täällä, sit tänään on semmonen erilainen video. Hypätään yhdessä paikasta toiseen ja yritetään
Ja mä yritän vielä tän videon aikana sitä paittiakin sahata jotenkin palaisiksi. Katsotaan miten tää menee. Onpas ahneus. Palju sä meinaat osta sitä roimea? Mitä sä oot etsimässä? Jotain kasvojen puhdistukseen Eiks meillä ole vettä? lapsille. Lapsille ei riitä vettä. Ei, siellä on kaikenlaista näppylöä ja mitä sieltä tulee. Mä oikeastaan en tiedä mitä. No mitäs täällä on? Tää jo ihan tää. Täällä on joku puhdistustarinat. Joo, niin on. Voisiko toi olla? Täällä taas on joku musiikki. Tää on Lenson teko. Katsotaan, Mä otan tämmösen. en mä niistä mitä tiedä. Mä otan tämmösen. Tiedätkö, meillä on semmonen niinku uusi ja hieno pyykinpesukone, mihin sä kaatat joku litra sitä jotain nestettä sinne sisään. Ja se annostelee ja ota sit ite mitä se tarvii ja haluaa sieltä. Ja tänä aamulla mä niinku huomasin, että se oli ihan tyhjä ja kuiva. Mä mietin nyt sitä, että eikö sillä pitäisi ilmoittaa, tai sit on kysymys, monta koneellista on pesty niinku pelkällä vetellä? Näetkö sä sieltä sovelluksesta jotain? Mika 12 päivää sitten. Se on joku melkein 2 viikkoa pessu pelkkä vetellä. Sitä on ollut vähissä. Nee. Hyvin meni. Mä ajattelin, että se on niin kiva ja helppo, kato kun sulla on se, että se annostelee itse. On se kiva niin kauan kun sitä on siellä sisällä. Molemmat on ollut vähissä. Toi huuhtelu. Sitä huuhteluainetta mä ostin kyllä. Sitä on kotona. Sitä pitäisi olla kyllä kotona. Nyt mennään kotiin. Syötetään se sisään sille. Haluatko mennä uimaan? Kun meillä on Ranskan bulldogi, sit hänen kanssa ei ole se ruokajuttu kovin helppo. Me oli joskus jotain allergioita ja kaikkea muuta ja sen jälkeen on jäänyt sillä, että nauta on ok. Mutta aika vaikea niin normikaupasta löytää pelkkä nautaa ruokia. On sitten eläinkaupasta ja sitäkin on vaan pari vaihtoehtoa. Ja kun hän on sellainen, että hän vähän aika tykkää ruoasta ja sitten se ei taas syö, että sitä pitäisi koko ajan vaihtaa ja tehdä. Jauhelihan menee. Niin, aika vaikeeta. Ei sekään niin jatkuvasti. Vaikka mulla on vapaa viikko, en mä nyt voi ilman suklaapisara keksi olla. Tää on kyllä vähän pikkasen ongelma. Mulla menee nyt joka viikko yksi semmonen paketti. Juusto. Otetaan jotain muuta. Tää ei olisi ollenkaan paha idea. Meillä on aina niinku sama. No, jotain mitä me emme ole vielä ottaneet. Color. Tää on aika pieni. No mitäs väliä? Sit se ei kuivu sinne kaappiin. No, otetaan sit toi.
Ensimmäistä kertaa. Mä olis melkein mennyt väärän autoon. Missä se meidän oma on? Mä katsoin rekkari, että tää ei oo nyt ihan oikea. Niitä alkoi olla aika paljon. Mä olis alkanut repimään oveen. Miksi tää ei tuu aukee? Onpas puhdas auto. Sä näet sen just pestyä. Kattokaa nyt niitä. Ei ne kyllä tästä Raision matkasta tullut. Kui sä et niinku pohdistanut sitä autoa sisäpuolelta? Sä olit laiska, sä sanoit, että ei tarvi pestä mitään. Mitäs me tänään syötäisi? Tänään? Me. Emme syö. Niin, ei sekään paha idea olisi. Tiesitkö sä semmosesta sovelluksesta niinku Rescue Food? Eikö se ollut? Oliko se oikea nimi? Rescue? No, food, en tiedä. Rescue Club. No sen nimi muuttui joku hetki. Niinku ihan sen sovelluksena sitten. Niin. Mut sillä saa niinku... Mitä tässä lähdetään? No kaikennäköistä niinku niistä kiinalaisista paikoista ja mitä täällä vielä on. Se ihan joka puolella. On se pizzat ja... Kaupassakin niin. Tulee joku, että muutama maito ja vaikka... Kanat, sillikastikassa, riisi, niin no näin, no kaikkea muuta. Ja tää on niinku hirmu edullista. Ja nyt mä päätettiin tänään sieltä tilata, koska mä sain sähköposti vielä 50% jonkun koodin. Me saadaan vielä puoliksi ilmoitteeksi. Aluksi avokado sushi. Nope. No mitäs me otetaan? Eiks tää kanssi olis niinku... Aika vähän täällä niinku tarinaa. Täällä ei oo edes niitä... Sitä... No, nauta. No joo, mut täällä ei oo sitä... Nuudelitarinaa ollenkaan, mitä sä pelkkä nautalla teet. No katsotaan mitäs jos siellä olisi jossain muualla nuudelei. Lucky Fans. Onko siellä jotain? Saa kuulla mitä siinä on. Riisi. Show more on. Kala ja nuuteli. Ei. No thank you. Kung pao, kana ja riisi. Tänään on jotenkin köyhäitä valikoima. Stir fried noodles and black pepper beef. Toi voi olla hyvä. Toi on joku juku. Sinne tuli se uusi. Niin sieltäkin saa nyt. Missä se juku on? Juku on siellä Hesen puolella. Jaa. Eikö se ihan Hesen vieressä ollut? Pepper beef. Niin. Pineapple chicken. En mä tiedä mitään. Piineapple. Spicy beef and rice. Sieltä tulee ripuli. No, sit on ripuli. Tonikala sushi. Eikö se pitäisi tonnikala olla? Tonikala. Se on Toni oma se kala. Toiset on Tonista tehty. Toni, käy hakemassa sun sushit sieltä. Missä se on? Lucky Fans. Toni. Okei, me tilataan jotain, katsotaan. Me ollaan lopulta takas kotona. Mietin, me mentiin vaan hetkessä kaupassa käymään. Ja sit se meni ihan, mihin sä kiipet? Ja sit se meni aika... Me käytiin hakemassa sitä Rescue Foodia, Rescue-ruokaa. Täykset sen Rescue-jutun idea. Miksi aika... Ole nyt hiljaa. Mä voi. Rescue-tarina on suuri osa paikoistaan sille, jos niillä on joku puffatarina. Ne tappelee täällä. Jos niillä on joku puffatarina, sit tää, mikä niinku ehkä ei mene myynti, ne myy sen, että se ei menisi niinku hukkaan. Se on niinku just toi, että hävikkiruoka. Niin. Ymmärrät, mä en sano missään nimessä nimeä, koska tää oli outo, mutta toisaalta kiva. Me mentiin hakemaan Kaarinasta ruokaa, mutta sillä ei ollut mitään ruokaa. Se meni takahuoneeseen tekemään sitä kaikkea. Se oli vähän outo. Mä luulen, että se oli niinku jotain siitä ruoasta oli jo valmis, mutta hän niinku paistoi sen vaan. No nuutelit ihan varmasti ne oli valmiina. No niinku idea se, että tää totta kai kesti enemmän, mutta toisaalta sä saat niinku ihan tuorettu tavaraa. Niin.
Mut tää pattien juttu, me päätettiin, että kello on niin paljon, että me yritetään sitä huomenna. Sinä yrität sitä huomenna. Minä. Minä menen töihin. Joo. Miksi se koira tekee tällä tavalla? Meillä on kohta reikää siinä. Katso nyt sitä. Ja sit se, kun se ei jaksa pitää päätä pystyssä, sit se nojaa sen pää sinne. Se on niin outo. Polo! Polo! Tuu raapimaan nyt. Nyt kun mä yritän näyttää, se ei tee mitään. Päästä irti se! Olento. Voi, tää on niin söpö, tää on niin söpö! Tää on niin söpö! Kato sitä naamaa. Tää on niin söpö, pikku eläin, mun pikku eläin. Syöksä meidät. Polo on mun lempieläin. Polo on kyllä sellainen meidän perheen keskipiste, että... Olet sä semmonen. Sä et niin rumaa, että sä oot söpö. Se on mun vauva. Se on mun vauva, se on mun vauva. Mun pikku vauva. Mieti, kun kauan se on ollut meillä jo. Varo, että se tippuu alas täältä. Että me ostettiin, koska meillä on niin korkea sänky, me ostettiin Polon takia sellainenkin. Koska sit se pääsee ylös alas täältä. Me ostettiin isompi sänky hänen takia. Ja jos sulla on kysymyksiä, joo, koira nukkuu meidän kanssa. Meillä on niin leveä sänky, että hän mahtuu tänne. Au. Jonkun mielestä se ehkä on ällöttävä, mutta ei meitä kiinnosta. Eiks niin, Polo? Polo! Au! Polo! Noniin. Mut mä uskon, että tämmöiseksi mä lopetan tän. Me jatketaan huomenna. Nyt ehkä syötään jotain. Kello on jo yli 7:30. Ehkä niin. Sul pitää kohta mennä nukkumaan. Eikö sä vasta herännyt? Niin. Mut No ei, mä menin iltavuoroon, mä nyt heti nukkumaankaan vielä. Mut sellainen oli meidän vapapäivä. Miksi meidän vapapäivät on aina sellaista ympäri ämpäri juoksemista? Se kaikki on sun vika. Kuulitte, kaikki on mun vika. Koska sit kun hänellä on, niin kun mä oon töissä ja hänellä on vapapäivä, sit se vaan istuu jotta tässä seinä. Hän ei tee yhtä mitään. No ei se nyt niin paha ole. No miksi sä aina syytät mua? Koska aina sit kun sä oot kotona ja mulla on vapaa päivä, sit mulla ei ole vapaa päivä. Koska nyt pitää aina juosta joka puolella. Sulla on niin kiva päivä, sä voit viettää sen mun kanssa. Mä voisin sen tää kotonakin viettää. Niin. Meillä tuli nyt perheriita. Nähdään huomenna. Heippa. Hyvää huomenta, hyvää päivää. Oikeesti, joo. Kello on 2. Mutta tänään yritetään sit sahata toi meidän pattia poikki. Mikä tää on? Miksi sä kävelet näin? Näytä uudestaan. En halunnut likata lattialla. Tää oli oudompi kuin Jackson. Tää koko setti on tää sitten päästä. Mun meillä on nyt outo tarina, kun me pitäis saada Teslan pattia tänne. Sinne ilmat sisään. Että meillä olisi niinku malli, mistä leikataan. Mut meillä ei oo, niinku Tesla-patti pitää saada täyden ilman. Mut meillä ei oo pumppu, mikä toimisi sisällä. Me pitää ottaa se Teslan pattia, viedä autotalli, auton viereen. Siellä vedetään se täyden ja sit tullaan sen kanssa jotenkin sisään. Eikö se ole kiva? No, miksi se pitää täyttää? No koska sit mä saan oikean mallin sinne toisen patjan päälle. Miksi mä en ymmärrä? Mulla ei ole sanottu mitään toista. Sä et muista. Sä et tiedä. Me ostettiin eilen tää pattia. Jos sä et oo nähnyt, niin sit tää tarina on sellainen. Me ostettiin sellainen pattia, mikä on metri, mikä se oli, 40 leveä. Nyt me otetaan Teslan pattia, pumpataan se ilma täyteen, laitetaan tän päälle ja leikataan tästä sama mallinen kuin Teslan pattia. Miksi? Koska Teslan patjalla nukkuminen ei ole kovin mukavaa. Nyt kun me mennään sinne Power Truck Showlle, mun pitäisi 2 yötä nukkua siellä.
Minä tuon sen päälle vai? No mä en mene sitä nyt mietitä, meneekö se niinku alas tai päällä, mutta kun Tesla-patja on joku 8 senttiä, sit kaikki mikä on niinku penkit ja kaikki tuntuu ja selkä on aika pahaa. Ja sit me hommatiin se, että no eikö se on päällä vissi parempi, kun tää on semmonen joku memory foami tarina. Mutta eikö sun pidä sitä ommelassa kiinni? Ei miksi? Mihin mä sen ommelen? Jos sisällä on jotain. Mitä sisällä? Jos tulee ulos, kun eikö siinä ole päällä semmonen kangas, sit sisällä on se Sisällä on vahtomuovi vaan. Niin. Jos sä leikkaat sen kankaan, niin sit se vaahtomuovi lähtee pois siitä. Pelkkä vahtomuovi! Miten sä et tajuu? Katsotaan. Onks kamera missään? Niin. Täällä on vetoketju. Eiks niin niinku kaikissa? Täällä sisällä on jo vaan sellainen. Niin. Joo, et vaan ton leikkaat. Vaan ton leikan. Niin. Näeks te? Se on 4,5 sentti paksu. Ei oo mitään tietoa. Auttaaks se ollenkaan? Mut tää on melkein sama niinku meillä kaikilla on sängyssä tuo päällispatja. Ja tää auttaa niinku normisängyssä. Mun on rekassakin sellainen. Mä oon ite ajatellut ottaa oman pois. Miksi? Mä en tykkää kovemmasta. Mä en tykkää sit kun se menee sisälle päin. No ja se on just sama tyylinen kuin se jo niinku paino. Mut se on niinku idea. Koska me pitäis 3 yötä nukkua Teslassa, jos sais sängyn vähän paremmaksi. Mut nyt me otetaan tyhjä patja, vietän se autotalliin. Ja sit tullaan sen kanssa niinku olis uimaan menossa. Joo. Noniin. Tässä on patja. Sä otat itse. No lukko. Haluatko mä sanon sulle jotain? Mitä me tarvitaan, että me vois mennä auton pumppamaan sitä? Pumppu. Auton avainta! Aa. Mitä on sisällä? Eikö sulla ole puhelin? Ei, meillä ei ole Tesla, meillä on Polo. Mennään takas ylös hakemaan autoavainta. Minä ja mun muisti. Ken sanoi, että hän tuntee, kun hän oli elokuvissa, kato sillä on, me ollaan nyt semmoisessa salaisessa autotallissa, sillä on laukku täynnä rahaa siellä ja mitä me mennään ostamaan tai mitä me mennään tekemään nyt sun mielestä? En tiedä. Älä sano väärä sana tähän YouTubeen. Mut elämä on mun kanssa niin tylsä, me mennään vaan pumppaamaan jotain ilmapattia. No niin. Nyt on yksi kysymys, onko täällä vaan yksi tupakasytytin tai onko täällä 2? Ja sitä pattia ei voi missään nimessä maahan laittaa. Täällä on yksi tupakasytytin, sitä mä tiedän. Miksi meillä se riittää? Katsotaan. Jaha. Se katto on ihan siisti. Näytän katolla se. On se nyt sen verran siisti No ei se likaudella väliä, kunhan se menee niinku rikki. Niin. Eikö se ole? On vaan aina pestä. Mitä se peset? Ton, jos se menee likaiseksi. Ilmapattia. Niin. Mene sinne johonkin. Repisee. Älä laita katon vastaan, ole hyvä. Se katto varmaan vetää sen valkoiseksi. Vetä se suoraksi. Niin. Numppas outo. Ja kun Tesla patjan kanssa tulee semmonen oma pumppu, mutta täällä ei oo mitään muuta johtoa kuin tää. Kumpi on sisään, kumpi ulos. Ei täällä ole edes virtaa, mutta pitää laittaa. Kumpi oli ulos sisään? Tää puhalla. Mä vedän sen nyt ilman täydeltä, niin jätetään se tänne katolle.
Kato, kasvaa. Nyt sä näet, että se ei oo kovin paksu. Se oli, mä en muista, oliko se 8 sentti? Joku sellainen, niin. Tää on muuten niinku hyvä, mutta just kun laitat penkit alas ja kaikki tää... Sitä kyllä tuntee selän alla. Meidän pitää saada se aika kovaa, niin kovaa kuin paljon sinne ilma menee. Sit saa ehkä piirretty toisella. Koska jos me pilataan se, sit meidän pitää ostaa uusi patti ja tää ei oo kiva. Mieluummin leikkaa vähän sille, että on ekstraa vielä. Niin, koska sitä saa vähän puristettu siinä väliin. Kohta se pamahtaa. Veikka, mitä tää kypärä paitti maksaa? 50. 50? Sä et tiedä elämästä yhtä mitä. 50 sä saat jonkun uimapaittien. 260. Ja tää on kuitenkin yksi halvimmasta päästä. On niitä ihan niinku oikeita vahtomuovipaittia. Paras paitti, mitä niinku netissä mennessä, se maksaa tonnin. Ja jos sä käytät sitä maksimissa kerran 2 kuukaudessa, niin se on aika hullu hinta. No sinänsä. Ei oo riski, että menee rikki. Joo. Me ollaan sitä mietitty sitä yhtä. Kun sitä mainostetaan, mä heitän sillä, että se on joku 20 sentti paksu ja sellainen vahtomuovipaitti. Sieltä se nukut kuin hotellissa. Niin. Et se olisi varmaan hyvä ja kiva. Virrat pois. Mä annan sulle nyt mahdollisuuden viedä se paittia sisään. Joo. Miksi sä luulit, että mä otin sut mukaan? Pystytkö sä näyttää sitä sivusta? Niin kato minkä muotoinen se on. Kun siellä on just se takaluukku ja kaikki ne. Siellä on ne jönksut, ne tästä, ne on sit niinku sivuovet ja niin. No niin. Eikö se oo outo? Niin se kattoo varmaan. Ei se paina mitään, ota tästä kiinni. No, mut sit se osuu maahan. Ei se osu, sulla on pitkät kädet. Nyt sä tajut, miksi mä otin sut mukaan. Mä en tunne sua, jos joku tulee vastaan. En mä mene uimaan. Niin. Tonne 3. kerrokseen. 3. kerroksen uima. Terve Polo. Älä pelkää. Ja ole hyvä, älä sitä pure. Terve. Oi, me oli niin kauan pois. Eikö tää on niinku paras paikka meillä? Varmaan. Nostetaan ne johon. Me pitää saada se. Se oli 1,40 kertaa jotain. 2. Sitä otan. Nostetaan ne sinne itse. Odotat molemmat. Käännä keittiön päin. Se iso on vanha, niin toi ne päivää. Polo, leikataan sun häntä pois. Hänellä ei oo häntä. Olis kiva, jos tää nyt ei menis piereen. Olen luvan sen muovin nostettu itellä. Ihan iki omaksi saat. Kiitos. Ole hyvä. Ainoa mitä mä pelkään on se, että se olisi voinut olla ehkä vähän paksumpi, mutta onko tuosta ollenkaan mitä hyötyä. Vetä se letti pois. Emme sitä oikeasti enää tarvi, mutta no katsotaan.
Täällä on meidän alkupiste. Noniin, laita se tänne päälle. Katsotaan. Onko siinä puolella? On. Laita se niinku sinne kulmaan. Tätä kulmaa ei tarvitse sit ollenkaan leikata. Ja tää reuna sitten. Mut se saa jäädä semmonen... Varmaankin, että tähän jää sentin väliin. Että se on Niin, vähän enemmän, joo. Ja täältäkin jää, koska sit se saa niinku, vähän niinku puristettu Eikö sinne. tää ihan hyvä? Täältä on ehkä vähän liikava. En mä tiedä. Nostetaan ihan pikkasen. No, eikö tää ihan ok tästä puolella? Niin. Ja saa sitä sit sillä, että... Vinoa, niin se pitää tietysti. Se pitää... Ja Tässä se on paljon ohuempi kun se menee tälleen. Mikä on tänne? No kun katsoo itse. Koska se on vino. Niin Mikä tässä, on vino? Katso, tässä se ei ole oikein, niin se pitää... Mutta ei kyllä pitää olla suorassa. Ei se vinossa ole se patja itse. Niin mä sanoin. No sit laita se suora. Jotain sellaista. Nyt se on niinku sama viiva. Suurin piirtein. Jätetään joka puolelta semmonen 5 senttiä enemmän. Tai pari senttiä, mitä se on. Eiks niin? Niin millä me saadaan nyt merkattu tää? Onks meillä jotain niinku vähän paksumpaa tussia tai... Eiks joskus ollut? Joskus. Mä tiedän sinne. Ei sellaisia juttuja sitten oo, kun sitä tarvii. Täällä on pinkki. Toimiiko tää? Tästä jää paljon mitään. Jääkö kulkani kanssa? Kunhan joku viiva. Tää on ehkä parempi. No. Okei. Mitä jos? Täällä on se. Meillä on vaan niinku yksi mahdollisuus leikata se. Ja jos se menee pieleen sit... Riippuu, jos me leikataan enää niinku isompi kuin tarvii, niin sit meillä on 2 mahdollisuutta. Wow. Matikka. Niin. Niin piirrät tähän, sit sä leikkaat tästä ja sit kun suurin osa on leikattu, sit sä leikkaat pienen osan. Paljon helpommin. Tai sitten on se, että me otetaan... Tää on niinku jotenkin koko ajan se on niinku vähän vinossa. Se on aika vaikea, kun se tarraa. Mitä tällä? Kun se, jos mä liikutan tästä, Niin. se on kiinni, ja jos mä liikutan tästä tonne päin, niin toi menee siihen. Kokeillaan toisinpäin, jos se liukuisi paremmin. Eikö se alapinta ei ole ehkä niin? Ei se. Jätetään se keskellä. Joo, Niinku keskellä. Ja sit leikataan molemmista. Kuinka paljon väliä tossa on? Täällä on ihan ok. Mitäs siellä on? Ei pituutta meillä leikkaa ollenkaan pois. Laita vaan niin, että tää reuna on suora. Pituutta meillä leikkaa ollenkaan pois. Se saa jäädä mitä se on. Laita vaan, että se on suora. Ihan Niin. sanoisin. Ja sitten me leikataan molemmasta päästä, niin on turvallisempi. Niin, tää on hyvä. Ja sitten me tarvitaan jotain. Ideana on se, että meillä olisi jonkinnäköinen ylimääräinen reuna. Tajuuksä mitä mä teen? En. Mä näytän sulle. Niin, et saa... Niin, joo. Ei se enää toimi tänne. Ehkä se kuulotelkin kyllä ei ole hyvä. Hauska tehdä tätä. No se on sama, se Niin, ei mutta- toimi. Mä otan tästä jonkun muun. Tää ei tee ollenkaan mitään. Itellä on vaan kuulla. Tai noit normin kyniä. Ei tää toimi. No mitäs tää? Hetkellä toimii. Ei se kauan tule toimia. No niin, uusi yritys. Hetkellä toimii. Oi! Tää ei tarvi olla missään nimessä niin hirmu tarkka. Mut suurin piirtein. Koska sitä pystyisit puristamaan.
No, eikö se oo viiva? On viiva. No. Otetaan se kulma myös. Se täältä jäisi jotenkin sillä. Niin. Tätä saa sit katsoa vaikka tänä illalla tai huomenna. Laitetaan se Teslainen, miten se toimii. Jos pitää leikata joku pieni viilto vielä pois, sit saa sitä. Kuuntele. Aika outo. Niin mä oon varmaan kameralla perse pystyssä. Ei se mitään. Katsokaa nyt välillä mun persettäkin. Joku viiva. Mitä päätö ei oo niin tärkeää. Eikö se oo? Toimiko se? Toimi. Ja sit on kysymys, onko sitä helpompi leikata saksilla tai puukolla? Se ei suurin piirtein. Saksilla saisi helpommin, jos sä leikkaat vaikka tosta, kato, ja sitten osan pois, tosta osan pois. Niin, ne on aika isot sakset. Ne on aika isot sakset, että se varmaan menisi. Nä, eikö se alko olla? Joo. Täällä on meillä suurin piirtein niinku kuvio. Jonkinnäköinen kusivärinen viiva meillä on täällä. Jospa sen mukaan yritetään. Ota kun kokeillaan. Tää leikkaa hyvin. Ne ylimääräiset palat sä voit saada itselle. Kiitos. Niin. Nyt voi myöhemmin sitä vähän siistiä, että Itse sä voit vaikka leikkaa tän pois, sit on helpompi jatkaa. tää on nyt pikkasen purettu, mutta ei sillä mitään väliä. Ja sitä saa myöhemmin vähän sit siistiä, jos tarvii. Ei sitä varmaan tarvii, mutta... Se menee toisen patjan päällä tai alle. Sinne menee kaikki petivaatteet päälle, ettei se tarvi missään nimessä netti olla. Tärkeää, että tästä olisi jotain hyötynyt, vähän pehmeämpi. Onko se kokonaan läpi? Kattokaa nyt kuin rumaa. Ne? Kattoo! Kattokaa nyt. Onko sä tyytyväinen? Shh. Tätä pystyy korjaamaan. Niin, toinen puoli. Se ei tarvi olla täydellinen, sitä pitää olla hyvää. Ken jos sanoo, että hän on sellainen tyhmä, että kaikki pitää olla täydellistä ja viimeisen päällä, muuten se häirittää. Sitten kun vetät sinne nyt vuodevaatteet päälle, et sä sitä näe. Tässä olisi. Se on melkein hyvä. Kattokaa nyt. Nyt pitää vaan ne sivut vähän siistiä. Mä sanon sen sulle, kato. Heti sä oot leikkimässä sen kanssa. Noniin. Ken haluaisi testata meidän jalan koko? Mikä sun jalan koko on? 4-5. Ai jaa. Noniin, ja äkki pois ennen kuin se hävii. Oi, se hävisi aika nopeasti. Ei se ollut hirveä eroa. Mulla on vaan iso varmasti. No. Sulla on semmonen 2 metrinen iso varvas. No. Noniin, ja nyt! Ei tässä paljon näe. Miksi se paska on kaikki täälläkin? Haluatko pienen bussitomaatista?
Tän varmaan puristais koko sen patjan semmosen, jos vaan näkis vaiva vähän. Ha! Ja nyt on ideana, että me työnnetään se takas tänne bussiin. Vaikka sieltä tietysti reunoista jää vähän ylimääräistä sitä kangasta, mutta on se kuitenkin varmaan paremman näköinen, kun sitä ei näy. Millaiset ne reunat on. Pituus on sillä oikea, mutta sit näkee. Et maahan. Sit näkee miten ne reunat jää. Et sais sen suurin piirtein. Nyt on jotain ihan... Ei Polo! Polo! Tuu pois täältä! Polo! Noniin. Vedä sitä. Ota. Mitä mä vedän siellä kiinni tähän? Ihan kiinni tossa. On. Meillä on niinku... Tää pitäisi olla tässä reunassa. Pitenikö se? Hä? Pitenikö se? Ei, kun se on jotenkin ryppyssä nyt. Me leikattiin tästä niinku puoli metri pois ja kysyt menikö se pitemmäksi. No näyttää siltä. No täällä alkaa olla. Ota, jos mä ravistelen sitä, en mä tiedä. No? Ei. Miksi se noin teki? Kokeillaan nyt täältä päin Se meni ravistella. vähän paremmin. Ota. Kato. Tästä. Kato! Eikö se alkaa olla? Ha? Ja sit kun tän laittaa kiinni, niin ihan valassa. Niin! Pidä se vetskari kiinni. Mistä päässä se on? Niin. Ja nyt laitetaan se kerran niin kuin sillä, kuin se pitäisi olla. Kaikki ylimääräiset tänne alas. Ha? Suurin piirtein tänne alas nyt. Ei se niin. Täällä on hirveästi tästä minkasta ottaa. Niin. No? Eiks tää hyvä? Näetkö sä tässä? Kattokaa nyt. Pololle kelpaa. Eiks tää on nyt ju... Niin. Tää on kangasta, sen saa. Eiks tää on nyt ihan sama näköinen kuin tää? Häh? Polo. Ei oksentele sinne. Hyvin tehty. Myöhemmin testataan, miten se testaa. Ei tarvi nyt sitä kaivella. Kato nyt sitä. Sama kuin eilen oli, se alkaa kaivelemaan. Nyt se luulee, että se sai uuden sängyn. Polo! Polo! Juoks te sellaista? Inkivääri? Ken tykkää tästä? Tajuuks, että tää on niinku pelkkä inkivääri, täällä ei oo mitään mehua sisällä. 99% inkivääri. Tää on oikeesti aika paha makusta. Mut eiks tää pitäis olla hyvä? Mun sun pitää juoda sillä, että se ei tee mitään naamaa. Ei. Ei tää missään nimessä niinku hyvä oo, mut no. Ihminen tottuu kaiken. Tänään Taisi töissä, mikä tarkoittaa sit sitä, että kun Taisi on töissä ja mä oon kotona, sit on mun vuoro tehdä ruokaa. Ja mulla tuli sellainen idea, jos tehtäis jotain semmoista kermaista pastaa jauhelihalla. Katsotaan miten tää toimii. Mitä teidän perheessä on? Onko teillä niinku jotenkin jaettu, että mikä on naisten, mikä miesten työt? Kun sitä niin usein kuulee, että jos nainen on töissä tai jotain, sit mies ei pysty edes pyykkiä pesemään tai puhumattakaan, että se tekisi ruokaa. Miten teillä on? Onko teillä jaettu jotenkin sillä tasaisesti, niin kuin meillä on? Mä en tiedä, meillä on aina ollut se, että se kuka on kotona, se sit hoitaa kaikki perhejutut ja niin. Onko se sit ruuat tai pyykit tai siivomiset? Siivomisessa mä en missään nimessä ole hyvä. Sen takia mä hommasin meille robotti-imuri. Sitten mulla tarvii paljon tehdä. Mutta niin, ruuat ja kaikki, kun mä siihen pystyn. Mitä teidän perheessä on? Niin kuin te tiedätte, meillä on tää koira. Emme vieläkään tiedä, onko tässä mitä järkeä, mutta tietääks, että
Se on meillä ollut nyt kohta 2 vuotta. Aina kun me mennään ulos niin kaupassa käymään tai jotain, jätetään se telkkari päällä. Ei se varmaan sitä kato, mä en usko. Mutta äänet, niin se just. Hänellä ei ole niin pelottava olla yksi. Nyt me mennään kaupassa käymään, ostetaan kaikki mitä tarvii. Ehkä mä sit saan sen ruoan tehty. Sulla on roskavuoro. On sulla paljon roina. Nyt nopea Prisman reissu. Muutama tavara ja takas kotiin. Tänään on niinku aika outo vapaa päivä ollut, kun mä pääsin sängystä pois joku 1 aika. Mä vaan päätin, että okei, vapaa päivä, mulla ei oo mihinkä kiirettä. Mä kävin vaan hakemassa kahvia ja veskisiä ja takas sänky. Tuijotin kännykkä. Niin, on nyt jotain tehty. Se ei pattia leikattu palaisiksi. Noniin, mikä on tärkein ostos? Tää on väärä, ei oo. Se on siro. Tää on ihan sairasta, kun paljon meidän talossa kuluu kokista. Nuudelit ja pastat. Me tarvitaan jotain hyvää pastaa, mistä mä en tiedä yhtä mikä on hyvä. Katsotaan mikä olisi hyvä näköinen. Millainen on hyvä näköinen pasta? Kato, ne on kiva muodoiset. Kuviopasta. Kun en mä oikeesti tiedä niistä niinku yhtä mitään. Mun mielestä kaikki on yksi tyhmä makaroni. Mut kun mietit, että se olisi niinku semmonen kermainen tarina, minkä muotoinen se pitäisi olla. Ei kun mietit, niinku, millaista me syötiin Ruotsin siellä Italian ravintolassa? Varmaan. Veikkaisin. Mut ei sen väristä, ne on niin rumaanee. Tääkin varmaan menee. Semmoset putket. Mä en tiedä. Makaroni. Kuviopasta. No kato, täällä on kuulee renkaita vai mitä ne on? Makaroni. Ne on liian tylsät. Fusilli. Kato, mitäs ne? Jos me mennään jauheelle ja mennään sisäänkin. Ne on tummat taas. Miksi ne osat on tummat? Se on joku terveellisempi tarina taas. Varmaan tässä on. Mitä näin se on? Miten se on hyvä näköinen? Ha? En tiedä. Karpu. Nalle. Ei väli tykkäis. Eiks meidän tää riittää? Niin. Sitten me tarvitaan jauhelihaa. Sikanauta. Kerma. Missä on kerma? Ja sit meillä on niitä kermajakin niinku 1 270 000. Jos me jätetään parmesanin juustoksi, juustoa oma olisi ihan ok. Sitten on vähän liikaa juustoa. Niin, mitäs sit on siis? Kippari, 3 sipuli. 3 sipuli. En tiedä mistä ne niitä 3 on saanut. Chili ei varmaan sopii meille. Pippuri. Eiks nyt ihan normaaleja? Eiks ne ihan normaaleja? Eiks tää on niinku ruokakerma? Niin, laktoosina on ruokakerma. Niin, siellä ei oo mitään sisällä. Varmaan. Kato se. Mut se juusto menee niinku myöhemmin sinne päälle vaan. Niin, mut sit siinä on niin paljon juustoa. Okei. Me tarvitaan kertakäytöisiä haarukkoita ja lusikoita. Mutta tänä päivänä meillä on pieni ongelma, kun kaikki on jotain puuroinaa. Ja mä en vaan niinku kestä niitä. Ne on aika epämukavat hampaiden vastaan. Mitäs tää on? Uudelleen sitä voisi käyttää niinku vielä 100 kertaa. Ei ehkä. Tää on lusikka. Tää on haarukka. Mä tarvin niitä niinku rekkaan. 2,52 kappaletta. Otetaan molempia 2 kappaletta. Se lusikka haarukka. Haarukka.
Haarukkaa. Missäs mun lusikat hävisid? Pillejä. Mihin lusikat? Onks nekin puusta? Bambu. Bambu. Mut mihin hävis lusikka? Tää on lusikka. Hei, mä otan ei no, niin. Joo, niin. Ja tiiäks mitä? Mulla tuli yksi idea. Ei tarvii. Niin. Sä sanoit just, että kun sä aamulla herät, sulla on niinku kiire, sä käyt suihkussa, sä otat kahvit mukaan. Eiks niin? Mm-hmm. Niin. Mut nyt olisi kiva löytää kahvikupit, mitä saa ottaa mukaan, ja sulla ei tarvi niitä tuoda takas, saa heittää roskiin. Niin, meillä on kuppeja, kaiken kokoisia, mutta onko olemassa niinku kansia? Niin. Niin, mutta onko niitä edes niinku, mä en ole koskaan nähnyt. Mikäs tää on? Tää on sinne jo oma alusta. Eiks pitäis olla? Kahvikuppit on kaiken kokoisia, näköisiä. Mut eiks niinku oo sellaisia kansia niinku huoltoasemilla? Kyllä varmaan jossain on. Tää olisi sulle paljon kätevämpi, kun sä voit heittää ne pois. Ei näytä olevan. No ota vähintään kuppeja. En mä tiedä minkälaisia. Kunhan sopiiks tarpeeksi iso. Niin. Eihän näin pieni. Niin, no ota niitä. Ota pari torni. Kun ne on taas. Ai se on. Niin. 2 kappaletta on se. No niin. Mut mistä niitä kansia sit saa? Ilman kantaa on niinku vähän vaikeeta. Jotain hajois, jonkun tippuis jotain. Joku lautanen. Ei nyt oo kansia. Pitää netistä katsoa, mistä saa. Ei niitä muuallakaan oo täällä. No, ei voi mitään. Mitäs täällä on? Lautaset. Haarukkat, tarinat, pöytäliina, kahvikupit. Ja koska meillä on kesä, meillä on kuitenkin pakko ostaa jätske. Eiks niin? Häh? Et saa syö jätske. Syön. Heti tuli hymy. Saadaan jotain edullista tällä kertaa. Oi! Suklaa, mitä vielä? Mansikka ei kuka syö. Sandwichi. Häh? Niitä syön minä. Sandwichi. Ja siellä on 6 ja 6. Kyllä se nyt hetkellä riittää. Nyt voi sanoa, että me ollaan jotain tänään tehty. Sä teit tässä 1 päivä ruokaa. Miten oli? Tykkääksä sä niinku ruoan tekemisestä, vaikka sä et osaa, mutta kun sä teet, tykkääksä? En mä voi tykätä, jos mä en oikeesti osaa. Ei ne riisitkään miltään hyvältä maistu. Mitä se kana ja riisi? Joo. Se kana oli ihan hyvä, mutta se riisi ei. Mulla ei ollut riisiohjeita, mulla oli vaan se kanaohjeet. Tiedätkö mitä mä Taisille sanon? Ken voi tehdä ruokaa milloin vaan, sit kun mä oon töissä. Niin. Ei millään pahalla. Jos Oppi mä en ennen. tehdä semmoista mikrokakkua ilman, että se paloo. Niin, eilen yritin tehdä jotain mikrokakkuja. Niin, Semmoisen, minkä laitat kuppiin. kuppikakku.
Ohjeet oli helpot. 2 minuuttia. Miten kävi? Palo koko kämppä häissä. Siellä oli tullut mikrokakku, sieltä tuli musta kakku. Onks joku hätää? Onks joku hätää? Noniin, tuu tänne, tuu tänne. Noniin, ei tänne. Hän on niinku pikku lapsi aina kun tuut, sit sillä pitää katsoa, että mitä siellä kassissa nyt on. Onks mulle jotain? Olo! Pusu, pusu! Ai. Aina menee niinku lasitkin. Jos sulla pitäisi valita, että vesi ei ole vaihtoehto. Jos sulla pitäisi valita joku juoma, mitä sulla pitää juoda koko loppuelämä. Vettä ei oo. Ei ole vettä. Ei oo vettä. Makuvesi. Mä sanon vettä ei oo. Maito. Maito. Multa ei kannata kysyä. Eikö se ole kaunista? Nyt on syöty ja tehty ja niin, mä luulen, että tää video olisi tässä. Nyt on tää Tesla-pattia tehty, leikattu, tai sit tulee töistä tai sit katsotaan huomenna. Pitäisi testata miten se sinne sopii ja onko se nyt sit yhtään parempi. Mut tällainen oli mun 2 vapapäivää. Mitä on aika usein sellaisia juoksemisia ja tekemisiä. Kato, porttori. Ja kun olet töissä aina ja sit kun tulee vapaata, sit on kaikki ihme jutut, mitä en jäänyt kesken tai sit pitää tehdä. Kiitos, kun olit katsomassa. Jos ei ole tilannut vielä, painonappi. Ja kiitos jokaisella. Meillä on nyt jo yli 550 tilaajaa jotain ja katselukerrat on lähellä 12 000. Tää on ihan mahtava. Iso kiitos kaikille. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa!